Sitten on aika Ovi auki! Sitten on aika lähteä taas ulkomaille. Mennään Kiinan muurille ja taatusti semmoiseen paikkaan, missä ei yksikään ihmiskorkki aikaisemmin käynyt. Täällä ollaan Kiinan muurilla. 4 tuntia kesti ajaa. Mikkelistä. Hyvin päästiin perille. Me ollaan semmoisella osalla muuria, mihin ei turistit normaalisti pääse, mutta me kiinalaiset päästään. Tää on 10 kilometriä pitkä ja tässä on 2 maakuntaa eri puolilla. Eli Liaoning ja juontajille sukkia on tällä puolella. Tuolla on vartioposti, se on samanlainen kuin tämä, minkä päällä mä nyt tällä hetkellä seison. Ja nyt tulee tämä ennätysyritys. Ja kotirouva. Se on 420 metriä, me ollaan se äsken mitattu. Se on 100 kertaa lyhyempi kuin maraton, jota täällä myöskin juostaan täällä muurilla. Mutta tämmöinen minimaraton, katsotaan kuinka kauan kestää juosta sieltä tänne. Ootko valmis? No niin, nyt ollaan täällä alemmalla vartiotornilla ja tuosta on aika kova pudotus. Siellä paimennetaan sukkia. En aio tippua sinne niiden joukkoon. 420 metriä loiva ylämäki. Kapea polku. Paikoillenne. Valmiit. Ei vielä. Se oli mun moka. Nyt lähdetään. Paikoillenne valmiit. Ei mitään järkeä. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Se on nimittäin. Se on siinä!